Tervetuloa kaikille tähän työhyvinvointi ja itsensä johtamisen webinaariin. Meillä on täällä tulossa pari puheenvuoroa ja sitten vähän kommenttipuheenvuoroa sen perään. Eli meillä on Melalta Paula Tikkanen puhumassa aiheesta ja sitten myös maatalousyrittäjä Kaisa Rantasalo niin kuin tämmöistä kokemuspuheenvuoroa pitämässä tähän aiheeseen liittyen työhyvinvointiin ja itsensä johtamiseen. Mutta ennen kuin päästään aiheen äärelle, niin mä kerron vähän, että mikä tämä hanke on, minkä tiimoilta tämä tilaisuus on järjestetty. Eli kyseessä on siis Osaa Farmari-hanke, joka on valtakunnallinen koulutushanke, jossa on mukana 6 eri ammattikorkeakoulua: Hämeen ammattikorkeakoulu, Jyväskylän ammattikorkeakoulu, Lapin ammattikorkeakoulu, Oulun ammattikorkeakoulu, Savonia AMK ja vielä sitten Seinäjoen ammattikorkeakoulu. Hankkeen toteutusaika on ollut maaliskuulta 2021 alkaen ja kestää aina maaliskuun 2024 loppuun asti, eli ollaan loppusuoralla nyt. Tässä hankkeessa on järjestetty ja järjestetään talous-, yrittäjyys- ja johtamisosaamisen koulutuksia maatalousyrittäjille erilaisia toteutustapoja hyödyntäen, eli on ollut niin kuin lähiopetusta luokassa ja sitten etäopetusta niin kuin verkossa ja sitten niin kuin sekä seminaaria että näitä tämmöisiä webinaareja ja myöskin sitten semmoisia itsenäisesti suoritettavia koulutuksia niin kuin esimerkiksi Moodlessa, niin kuin meillä Seamkissakin on järjestetty. Niin yksi keskeinen hankkeen pitkän tähtäimen tavoite on luoda pysyvä verkostomainen toimintamalli eri ammattikorkeakoulujen ja sisarusryhmien välille, jotta pystytään tarjoamaan aina semmoinen ajantasainen maatalousyrittäjien räätälöity palvelu jatkuvaan oppimiseen. Nyt on meneillään 3. koulutusaalto, jossa ainakin osa näistä hankkeen koulutuksista ollaan järjestetty uudelleen päivitettynä. Muun muassa näitä on ollut urakointityön hinnoittelu, kestävyys, maatilayrityksen sekä maatilan kehittämisen koulutukset. Hanketta rahoittaa opetus- ja kulttuuriministeriö. Ja sitten jos haluaa lisätietoa hankkeesta, niin osaavafarmari.fi-sivulta löytyy. Siinä lyhyesti tästä hankkeesta. Ja tosiaan nyt mennään sitten varsinaisesti tähän oikein tilaisuuteen, niin sitten mä annankin seuraavaksi puheenvuoron Paula Tikkaselle. Ole hyvä. Joo, kiitos vaan. Tervehdys kaikille täältä Kiuruvedeltä. Täällä on Vilponen säämää samalla teille täältä. Jaan tätä näyttöä. Meillä on tuommoiset rapiat 37 astetta pakkasta täällä tällä hetkellä, niin päästään asiaan. Mulla on täällä useampi näyttö, niin hetki mennään. Joo. Lähdetään liikenteeseen, eli on tosiaan Tikkasen Paula ja tuun Melasta Välitä viljelijästä -projektista ja olen tässä projektissa nyt ollut vuodesta 2020 saakka. Ja on pyydetty puhumaan nyt teille sitten tästä työkyvystä ja itsensä johtamisen taidoista, niin lähdetään niitä sitten käymään tässä läpi. Joo, eli tässä alussa kerron teille vähän siitä, että mitä meidän projektissa on nämä toimenpiteet. Eli meillä on tämmöistä kolmijakoista työtä tehdään, jos ei ole aikaisemmin teille tuttua. Tehdään ihan tämmöistä asiakastyötä, käydään maatalousyrittäjiä tapaamassa heidän tiloillaan ja erilaisissa tilallisille haasteellisissa asioissa ihan tämmöisellä matalalla kynnyksellä. Maksutonta ja luottamuksellista toimintaa on ja kartoitellaan ja koordinoidaan sitten sitä tilannetta, eli mennään hyvin pitkälle sen yrittäjän omilla niin kuin toiveilla eteenpäin. Ollaan auttamassa siinä
siinä tilanteessa kaikin tavoin. Sitten meille kuuluu tämmöinen työkykykoordinaattorityö, eli jos tulee vaikka tämmöinen pidempiaikainen sairasloma tai tapaturma tai jostain syystä sitten ei esimerkiksi eläköitymisasiat lähde menemään eteenpäin, niin niissä asioissa ollaan kanssa sitten auttamassa. Eli ei aina välttämättä niin semmoinen graavi kriisitilanne tarvitse olla, että meidät vähän mielletään semmoisiksi kriisityöntekijöiksi, mutta se ei ollenkaan ole sillä tavalla, että tehdään semmoista kaiken tasoista auttamistyötä siellä sitten tiloilla. Sitten meille kuuluu ne tämmöiset ostopalvelusitoumukset tähän valikkoon vielä, eli voi sitten hakea tämmöistä työkykyä tukevaa asiantuntija-apua esimerkiksi terapiasta tai työohjauksesta, ja siihen on yrittäjällä, jokaisella yrittäjällä sitten niin kuin 2 kertaa tämä 500 euroa mahdollista saada. Terapiapalvelut on arvonlisäverottomia, ja sitten jos olisi työohjausta, niin siitä sitten se arvonlisäveron osuus jää. Sitten on tämmöistä varhaisen välittämisen toimintamallia toteutetaan, eli ajatuksena, että päästäisiin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa sinne tiloille auttamaan ja tueksi, ja silloin ehkä se tilanne saadaan autetuksi nopeammin ja helpommin sitten kaikin tavoin. Ja se varhaisen välittämisen toimintamalli on myös semmoista sidosryhmäyhteistyötä, eli kaikki maatalousyrittäjien kanssa toimivat sidosryhmät voisi olla mukana tässä varhaisen välittämisen toimintamallissa. Ja näitä onkin nyt jo reilu 100 organisaatiota tällä hetkellä, jotka on ihan semmoisen yhteistyösopimuksen siitä tehnyt ja sitoutuneet siihen, että ottavat puheeksi ja havainnoivat sitä tilannetta sitten asiakkaittensa kanssa ja kertovat myös sitten projektin olemassaolosta. Ja sillä tavalla sitten päästään ehkä matalemmalla kynnyksellä ja nopeammin sitten avuksi. Sitten on erilaisia hyvinvointitilaisuuksia, niistä tulee tässä myöhemminkin sitten tuolla erilaisissa ratkaisuissa esille, mutta niitä järjestetään sekä sidosryhmille että sitten ihan maatalousyrittäjille. Sitten tässä on tämmöinen yhdellä kuvalla vähän kerrottu siitä meidän prosessista, millä tavalla me sitten sitä asiakastyötä tehdään. Eli kun se yhteydenottopyyntö meille tulee, niin lähdetään kuuntelemaan ja etsimään niitä ratkaisuja sitten yhdessä sen tilallisen kanssa. Ja tilallisen kanssa peilataan niitä erilaisia vaihtoehtoja ja hän niistä sitten parhaamman itselleen käyttöön ottaa. Ja hyvin paljon käytetään tämmöistä moniammatillista tiimityötä, eli siihen tilallisen kanssa ympärille kerätään se tiimi, joka häntä parhaiten pystyy siinä tilanteessa auttamaan eteenpäin. Ja tämmöisiä yhteistapaamisia ja palaverointeja pidetään hyvinkin paljon. Ja apua tarjotaan ja rinnalla kuljetaan niin kauan kuin se tilallinen sen tarpeelliseksi kokee. Sitten päästetään asiakkuista sillä kertaa irti ja siirrytään sitten johonkin muuhun. Ja aina voidaan palata eri asioiden äärelle ja lähteä tätä polkua tavallaan aina alusta sitten kulkemaan. Mutta siitä ei sen enempää mitään. Mitenhän saatte kysyä sitten erilaisia asioita, mitä mieleen nyt tulee, mutta mennään tähän päivän aiheeseen sitten tässä. Ja tänään oli tarkoitus keskittyä nyt tähän työkyvyn, työhyvinvoinnin ja itsensä johtamisen äärelle ja siitä, että hyvinvoiva maatalousyrittäjä olisi tärkeää huolehtia siitä, että voi hyvin työssään ja vapaa-ajallaan. Se vahvistaa niitä voimavaroja ja se tarkoittaa sitä, että sitten siellä ne työpäiväaskareet sujuu hyvällä ja hyvällä energialla. Tämä työhyvinvoinnin ylläpitäminen niin yrittäjän kuin työntekijän näkökulmasta ja työkyvyn seuraaminen on minun mielestä niitä asioita, jotka kuuluu hyvinkin niin kuin perusasioina sinne tekemisen äärelle ja on niitä itsensä johtamisen taitoja ihan niin kuin
ensimmäisiä asioita, mitä siellä olisi hyvä tehdä. Tässä on sitten tämä kuva tästä köydestä, niin se kuvastaa minun mielestä aika hyvästi sitä, että sitten kun ne hyvinvoinnin asiat on siellä tasapainossa ja on kiinnittänyt niihin asioihin huomiota, niin siinä vaiheessa se köysi on aina vahvempi, eli ne hyvinvoinnin osa-alueet ja itsensä johtamisen taidot ja toimet on sitten näitä köysien säikeitä, ja mitä paremmin niistä huolta pitää, niin sen tiukempi se köysi on, että ei kävisi näin, että on sitten yhden säikeen varassa ja yhden asian varassa sitten se hyvinvointi, ja silloinhan se riski kaikelle yritystoiminnalle ja hyvinvoinnille ja toiminnalle on tosi suuri, jos se olisi näin, että jää yhden säikeen varaa. No, tässä on semmoisia asioita, mitä minä olen omassa työssäni ehkä keskeisimmäksi kuormittavaksi seikaksi havainnut, mitä maatalousyrityksessä aina esiin tulee. Ja tässä nimenomaan tämä työmäärä on varmasti useimmilla se, minkä äärellä ollaan. Eli silloin puhutaan siitä omasta resurssista ja mahdollisuuksista siellä tilalla. Se olisi hyvinkin tärkeää, että se olisi semmoista antoisaa ja sitä olisi sopivasti. Vähän niin kuin nämä roolitkin täällä maatilalla, että sitä vastuualuetta olisi sopivasti ja vastuuta ei olisi liikaa siihen omaan osaamisensa nähden. Et sitten olisi sitä kykyä ja taitoa ja mahdollisuutta hakea sitä oppia lisää ja jakaa niitä työresursseja sen mukaan, kun työmäärä sen mukaan, kun on niitä resursseja. Taloudellinen tilanne nousee useasti myös esille, eli tärkeätähän olisi, että pystyisi selviytymään niistä velvoitteista, ja sitten jos se hyvinvointi on heikentynyt kovinkin paljon, niin siinä vaiheessa se kyllä nopeasti alkaa näkymään myös sitten täällä taloudellisessa tilanteessa. Jos työssä jaksaminen on heikentynyt, niin silloin se työn tekemisen laatu useasti kärsii, ja se näkyy sitten tuolla rahapussissakin. Tällä hetkellä varmasti puhuttaa kaikilla maatalousyrittäjillä se, että onko se oman työn arvostus semmoista, mitä toivoisi sen olevan. Mutta tähänkin olisi tosi tärkeää, että pystyisi itse näkemään sen arvostuksen ja luomaan siihen niillä sidosryhmillä ja verkostoilla sitä arvokkuutta ja ajattelemaan sillä tavalla, että niin kuin itsestään ulospäin sitä asiaa, että se helposti sitten saattaa provosoida, jos lähtee niitä asioita hyvinkin ulkopuolisen näkökulmilla sitten vaan seuraamaan. Sitten on erilaiset nämä ihmissuhteet, sukupolvien väliset suhteet ja tilan sisäiset ihmissuhteet, eli tuleeko sieltä sitä tukea ja kannustusta vai onko se sitten enempi semmoista eripuraista tai painolastia tekevää nämä ihmissuhdeasiat, niin nekin nousee siellä huomattavan usein sitten esiin. Ja vapaa-aika on myös semmoinen, että sitä ei välttämättä edes niin kuin automaattisesti kaikkien kohdalla olekaan, että sillekin kannattaisi niin kuin miettiä ja resursoida vähän sitä aikaa, että millä tavalla sitä irtautuisi siitä työstä ja olisi mahdollisuutta sille palautumiselle ja muullekin tekemiselle. Ja samalla tavalla näille ihmissuhteille, että olisi aikaa viettää aikaa läheisten kanssa ja puolison ja perheen ja lasten kanssa. Ja aikaa myös ihan sitten pelkästään itselle sellaista aikaa, että ei olisi sitä työpainetta ja työvelvoitteita koko ajan siinä mielessä. No se, miten te voisitte sitten tätä omaa työkyvyn tasoa mitata, niin siihen on olemassa tämmöinen viljelijän työkykymittari. Eli sen löydätte tuossa alalajassa on tuo verkkosivuosoite, eli työkykymittarit.mela.fi-sivustolta löytyy. Ja
Ja tähän työkykymittaritestiin vastaamalla voi huomioida sitä omaa työkykyä ja nähdä, miten se peilautuu sitten suhteessa muihin kollegoihin ja löytyisikö sieltä jotakin niitä semmoisia asioita, mihinkä tulisi itsellä sitten kiinnittää enempi huomiota. Sieltä tulee myös niitä palveluohjausta tavallaan teille, että näkisitte sitten niitä ohjeita siihen, että miten lähtee sitä omaa työkykyä sen hetkisen testituloksen mukaisesti sitten korjaamaan ja kehittämään. Ja se on sillä tavalla, kun tätä edistymistä seurata, eli tätä testiä voi tehdä useamman kerran, niin sehän voisi olla semmoinen hyvinvoinnin kehittämisen yksi ylläpitäjä ja kiinnostuksen kohekin tavallaan, että näkisi aina, että miten siinä on omassa toiminnassa edistynyt ja edennyt. No sitten tässä hyvinvoinnin perustekijät on minun mielestä niitä koko tämän niin kuin palautumisen ja itsensä johtamisen ja työkyvyn ylläpitämisen niin kuin ihan perusasioita ihan samalla tavalla kuin tuolla aikaisemmin puhuttiin siitä itsensä johtamisen taitona siitä hyvinvoinnin seuraamisesta. Eli nämä on niitä pieniä arjen asioita, se työkykyisyys ei tule niin kuin mistään valtavan hienoista ja isoista asioista, vaan se rakentuu tämmöisistä pienistä hyvinvoinnin perustekijöistä, mitä meillä kaikki arjessa varmastikin jollakin tasolla tehdään. Ja tämä on semmoinen koulutusmateriaalista poimittu hyvinvoinnin ABC-koulutuksesta, mitä Mieli ry:n kouluttajina ollaan pietty, mutta tässä puhutaan mielenterveyden kädestä, mutta voidaan ajatella, että tämä on semmoinen hyvinvoinnin käsi. Tähän kannattaa kiinnittää huomiota siitä, että jos tulee sitä unta ja lepoa ja rauhoittumista ihan nukkumisen, mutta myös semmoisien mikrotaukojen ja lepohetkien kautta siellä arjessa, niin se on kyllä yksi semmoinen ehkä merkittävin näistä tekijöistä, että sitten niitä voimavaroja siellä arjessa riittää. Ja sitten on tärkeää myös tämä ravinto ja ruokailu sitä, että tulisi syötyä siellä päivän aikana, ottaa vaikka niitä eväitä ja tehdä sitä taukoa sinne eri tavalla sinne päivään, että se mikrotaukokin tulee ehkä siinä kohdassa, kun pitää sen pienen kahvitauon tai ruokatauon tai keskittyy hetkellisesti johonkin muuhunkin kuin siihen juuri tehtävään työhön, mitä on tekemässä. Ja silloin on energiaa sitten niiden fyysistenkin asioiden tekemiseen, mutta myös semmoinen aivotyöskentely tarvii sitä ravinnon kautta saatavaa energiaa. No sitten on ne ihmissuhteet ja tunteet, eli se, että tulisi kohdatuksi ja kohtaisi siellä tilalla niitä muitakin ihmisiä, että siellä voi se kiire vie nopeastikin sitten siihen, että ei välttämättä ole ainakaan koko ajan siinä vuoden kaaressa, jos ajattelee, niin niitä hetkiä ja aikoja, että pystyy sitten ylläpitämään hirmu paljon niitä ihmissuhteita, mutta esimerkiksi traktorityössä kun on, niin kuulen, että isännät ja emännät soittelee puhelimen kautta sitten kollegoille ja pitää sillä tavalla sitä aktiivisesti niitä ihmissuhteita yllä siinä kiireenkin keskellä. Ja vaikka se maataloustyö on fyysistä työtä ihan varmasti, mutta siltikin on tärkeää liikkua vielä senkin päälle. Eli tavallaan semmoista vastaliikuntaakin tehdä, että siellä voi olla ne rutinoituneet työt ja tehtävät ja toimet, mitä siellä arjessa tekee ja se liikuntakin on sillä tavalla rutinoitunutta, ehkä tietyllä tavalla yksipuolistakin sitten, niin
semmoista vastakkaista liikuntaa siihen, että jos se on kovasti fyysistä, niin sitten se voi olla tämmöistä palauttavampaa liikuntaa, venyttelyä, kävelyä, ei niin raskastemposta fyysistä liikuntaa. Ja sitten olisi hyvä olla aikaa tämmöiselle harrastukselle ja sille luovalle tekemiselle, eli pystyisi irtautumaan sieltä tilalta, lähtemään vähän tuulettaan sitten päätä ja mieltä sinne tilan ulkopuolelle. Ja ainahan se ei tarvi olla joku semmoinen harrasteryhmä, missä on, vaan esimerkiksi nuotiokahvella käyntiä tai jossakin sitten tämmöisissä yhteisissä tapahtumissa käymistä, mutta että lähtisi kuitenkin pois tilalta ja pois sitä työympyröistä. Ja sitten olisi mahdollisesti tuottaa myös niin kuin niitä luovia ajatuksia ja asioita, ettei olisi sitten aina siinä samassa ympyrässä. Ja se, että kysyisi toiselta, mitä kuuluu. Se on tosi tärkeää sitten, että työyhteisössä monestikin se lähempi työkaveri jää siihen helpostikin huomiotta. Ei kysytä, että mitä sinulle kuuluu, kun nähdään sitten ehkä joka päivä siinä, niin se voi helposti unohtua. Mutta semmoisella keskinäisellä puheella ja kysymyksillä, niin silläkin siitä arjesta saa sujuvampaa ja helpompaa. No tässä on sitten niiden hyvinvoinnin perustekijöiden lisäksi minun mielestä semmoinen peruspaketti oikeastaan siihen oman työkyvyn ylläpitämiseen, vähän keinoja siihen. Ja ajattelen tästä sillä tavalla, että kun sitä omaa työpanosta on suunniteltu ja riskejä huomioitu, semmoinen varautumisen suunnitelma siihen tilalle tehty, niin kuin kaikkien kattavasti, niin siihen kuuluu myös se, että on henkilöstöresursseista mietitty sitten ne riskit ja huomioitu resurssit ja mitä sitten, jos jotakin sattuisi sille isännälle tai emännälle siellä töissä, mikä sitten korvaa, mistä se työresurssi siinä vaiheessa tulee. Ja työterveyshuollon näen myös semmoisena tosi merkittävänä tekijänä tässä kohdassa. Ja tämän työurani aikana olen huomannut sen eron sillä tavalla, että jos on työterveyshuollon asiakkaana ollut, niin se on ennaltaehkäisevämpää ja tietyllä tavalla tukevampaa siinä prosessin aikana. Eli sitten niin kun näissä terveyskeskuslääkäreissä ei välttämättä toistu se pitkäaikainen asiakkuus, eli hyvin usein ne lääkärit vaihtuu ja se hoitohenkilökunta vaihtuu, niin semmoinen jatkumo puuttuu siitä, tai sitten semmoinen niin kuin asiakkaan potilaan tunteminen tietyllä tavalla puuttuu sitten, jos olisi näitä sairausasioita. Ja heillä on siellä työterveyshuollossa sitten lainsäädännön tuntemus, mitenkä niitä erilaisia kuntoutuksia, koulutuksia, eläkkeitä, näitä haetaan, miten ja missä vaiheessa, niin sieltä tulee sitten ne laadukkaat lausunnot, jotka auttaa sitten siinä tilanteessa ja ovat hyvinkin merkittävässä roolissa, jos tulisi tämmöinen työkyvyttömyys, eläkeasia esimerkiksi eteen. Ja sitten sieltä saa sitä tasapäistä seurantaa koko ajan, ennaltaehkäisevää näkökulmaa, ja sieltä voi saada sitä ergonomiatietoa ja tämmöistä, mitä vuosittain voi sitten työterveyshuollosta pyytää. Ja me lastahan siihen saa tuen sitten ihan vuosittain. Sitten pian tärkeänä eri osaamisalan ammattilaisten hyödyntämisen. Eli sitten kun on niitä erilaisia neuvojia mukana ollut siinä miettimässä sitä taloutta ja tuotannon suunnan sisällä olevia asioita, ruokintaa ja meijerin asiantuntijoita ja erilaisia suunnittelijoita, ideoitsijoita siinä
mitenkä sitä omaa yritystoimintaa vie eteenpäin. Ja se kollegiaalinen tuki, se on yksi kans tosi tärkeä, että kannattaa verkostoitua näiden kollegoidenkin kanssa ja sieltä saa monesti tosi hyviä ideoita ja ajatuksia ja pystyy peilaamaan niitä asioita sitten kokemusnäkökulmassa. No nämä hyvinvointitestit, mistä yksi tuossa olikin esillä, niin ne on varmasti myös semmoinen yksi peili, mihinkä voi helposti, nopeasti, oikeastaan missä tahansa niin kuin pysähtyä sitten tuota omaa hyvinvointia miettimään ja huomioimaan, ja sieltä tulee nopeasti niitä semmoisia niin sanottuja riskitekijöitä tai semmoisia ennakoivia viestejä ehkä, että mihinkä kannattaisi missäkin hetkessä kiinnittää enempi huomiota. Sitten on erilaisia työkykypalveluita, käydään niitä tuossa seuraavassa diassa läpi, mutta sekin on tärkeää, että pitää sitten siitä omasta osaamisesta huolta, että riittävällä tasolla ottaa sitä uutta tietoa vastaan ja käyttöön sinne oman yritystoiminnan tueksi, että kaikessa ei tarvitse olla ihan viimeisen päälle aallonharjalla, mutta tietäisi, mitä maailmalla tapahtuu ja mitä on mahdollista käyttää ja ottaa sieltä ne itselleen oman kokoiset avut sitten käyttöön. No tässä on Melan työkykypalveluiden kautta vähän koottua asiaa, että mitä kaikkea sieltä on mahdollista saada. Eli meidän projektin kautta saa esimerkiksi apua näihin jaksamisasioihin, ihmissuhdeasioihin, erilaisiin yrittämisen haasteisiin ja muutostilanteisiin ja työkykyhaasteisiin. Että meillä on niin kuin jokaisessa maakunnassa oma projektityöntekijä ja jokainen tullaan vähän eri taustoiltaan ja autetaan erilaisissa asioissa vähän eri näkökulmasta, mutta perustyö meillä on kaikilla sama kuitenkin, että itse esimerkiksi minulla on maataloustaustaa ja sosiaalialan taustaa ja johtamistaustaa ja sitten tuolla liiketoiminnan puolelta ja työkykykoordinaattorityöstä, että aika laajoja paketteja sitten meillä kaikilla. Voi olla sitten jotakin työterveyshuollon taustaa tai pankkipuolen taustaa esimerkiksi, mistä tullaan, mutta kaikki autetaan samoissa asioissa. Sitten on näitä hyvinvoinnin koulutuksia, mistä puhuinkin, että meillä on sitten niitä hyvinvointivalmennuksia, niin ne on täällä alalaajassa. Hyvinvoinnin ABC-koulutus on semmoinen yhden yön ja kahden päivän koulutus, joka on ilmainen, ja siellä keskitytään nimenomaan siihen hyvinvoinnin asioihin, käydään läpi sitä mielenterveyden käsikuvaa esimerkiksi, niin niihin liittyviä asioita maatalousyrittäjän ja yritysten näkökulmasta. Ja sitten on näitä erilaisia nettivalmennuksia, vahva mielivalmennusta ja etävertaisryhmiä, mitä järjestellään. Mut Melassa on sen lisäksi erilaisia noita mittareita ja siihen yrittäjän työterveyteen ja työturvallisuuteen liittyviä osa-alueita, että niihinkin pääsee sitten siellä Melan sivustolla tutustumaan. Et eri tavalla monipuolisia kokonaisuuksia, ja jos siellä esimerkiksi lähtee tulemaan sitten joku työterveysasian haaste tai työturvallisuusasia, niin vaikka sieltä työkykymittarin kautta, niin sitten kannattaa käydä näitä linkkejä sieltä kahtelemassa Melan sivustolta, että sieltä löytyy avut ja meidän projektityöntekijöiden kauttakin saa sitten sitä tietoa ja apua niihin tilanteisiin. Sen lisäksi, että ne perusasiat on kunnossa, niin tästä haluan vielä niin kuin ihan erikseen tästä palautumisen tärkeydestä nostaa esille, että
Tässä on tämmöinen lainaus, että palautumista on vaikea varastoida, joten voimien pitäisi palautua päivittäin. Eli semmoiseen tasoon pitäisi päästä ja olisi hyvä päästä, että kiinnittää siihen hyvinvoinnin käteen niin kuin joka päivä omassa työssään ja arjessaan huomiota, että ne tulisi niitä taukoja ja riittävästi unta ja että sitä olisi sillä tasolla suunnitellut sitä omaa työtä, että sinne pystyy niitä pieniä mikrotaukoja järjestämään. Siinä vaiheessa, jos se kuormittuminen on pitkäaikaista, niin helposti lähtee sitten tulemaan sitä uupumista ja niitä jaksamisen haasteita. Et varmasti on hetkittäistä kuormitusta ja me kaikki kestetäänkin hetkittäistä kuormitusta kyllä, mutta sitten semmoinen pitempi aikainen katkeamaton kuormitus, niin se heikentää hyvin paljon sitä työtehoa ja jaksamista ja lisää tapaturmariskiä ja sieltä voi hyvinkin tulla sitten semmoinen pitkittynyt sairausloma tai jopa työkyvyttömyys jossain kohdassa, jos menee liian pitkälle. Eli ne pienet tauot siinä työn ohessa antaa sitä henkistä energiaa ja jaksamista, että niistä kannattaa pitää huolta ja se fyysinen energian tarve tulee nimenomaan sitten sieltä ravinnon puolelta ja sieltä erilaisten liikkumisten, liikuntaharrastusten ja monipuolisen liikkumisen kautta, että se ei olisi semmoista yksipuolista tekemistä. Ja tässä vielä ehkä muistutuksena se ihmissuhteet ja harrastukset. Ja tämäkin, että lomaa tarvitsee kaikki. Että vaikka se olisi pienikin irtiotto, mutta se, että se olisi kuitenkin siellä olemassa ja se olisi irtiotto siitä työarjesta riittävällä tasolla. No tähän kokosin tämmöisiä itsensä johtamisen taitoja tai asioita, että mitä se itsensä johtaminen sitten oikeastaan tarkoittaa. Niin se, mitä tässä jo ehkä läpi käytykin, että se on sitä suunnittelua, ohjaamista ja seurantaa, eli ihan sen koko toiminnan suunnittelua, ohjaamista ja seurantaa. Ja se, että tunnistaa sitä edistymistä ja sitä omaa tekemistä, että onko se niin kuin vienyt niitä asioita eteenpäin. Ja semmoista realistista etenemisen arviointia. Sitten jos joku on ollutkin, että ei joku asia ole lähtenyt etenemään, niin sitten ihan reilusti pohtii, että mikä siihen vaikutti, että näin ei tapahtunutkaan. Ja sitten lähtee siihen etsimään parannuskeinoja. Ja tämä on varmasti se ehkä meille kaikille vaikein, eli se vahvuuksien ja omien kehityskohteiden tunnistaminen. Et me varmaan helpostikin pystytään tunnistamaan niitä toisissa ihmisissä, mutta omat vahvuudet ja kehittämiskohteet ei ole välttämättä niin helppoja, mutta sitäkin voi oppia niitä asioita tunnistamaan ja kehittämään. Itsensä johtaminen on ajatusten ja tunteiden johtamista, eli silloin lähtee ihan tietoisesti miettimään, kun joku tunne lähtee viemään siltä, lähtee ehkä provosointumaan tai joku tunne vie niin kuin voimat siitä tekemisestä, niin silloin kannattaa niin kuin koittaa itsestä niin kuin nostaa sitten sitä itsensä johtamista esille ja ymmärtää ja hyväksyä se tunne, mikä siellä tulee. Tunteet saa tulla, mutta se, että ei päästä sitä tunne-eellä menemään sitä asiaa, vaan lähtee sitten niin kuin faktojen kautta purkamaan sitä tilannetta ja ottaa niin sanotusti ohjat siinä kohdassa itsekin itselleen, eikä anna sen tunteen vie. Se on sitä motivointia. Joka päivä ei ole mitenkään niin mukava päivä tai ei ole niin mukavia töitä tiiossa, mutta
se, että motivoi itsensä ja kärsivällisesti tekee niitä asioita eteenpäin. Ja joskus on hyvä ohje ollut, joku sanonutkin, että helpointa on lähteä tekemään se vastenmielisin työ ensin. Et sitten se on pois alta ja sitten ne muut asiat menneekin tosi paljon mielekkäämmin ja nopeammin eteenpäin, kun on keskittynyt siihen ei niin mukavaan, ei niin motivoivaan tehtävään ensin. No se on myös sitä, että hyväksyy niitä puutteita. Eli maailma ei ole täydellinen ja yritystoiminta ei ole täydellinen. Kukaan ihminen ei ole täydellinen. Sieltä tulee niitä haasteita ja yllätyksiä ja tilanteita, että vaikka olisi kuinka hyvin suunnitellut ja tehnyt, niin siltikään ei täydellisyyteen välttämättä aina pääse. Niin senkin hyväksyminen. Ja toimia, että lähtee silti kuitenkin toimimaan, eikä jää siihen, lamaannu sen asian äärelle. Tämä keskeytysten hallinta ja sujuvuus, töiden sujuvuus on varmaan kanssa sitä suunnitelmallisuutta, miten voisi ehkä avata tätä ja keskittymistä työtehtäviin kerrallaan, että sitä työt ei lopu koskaan. Se on varmasti yritystoiminnassa ja maataloudessa semmoinen, että aina on seuraava työ varmasti odottamassa siellä, kun on ensimmäisen työn saanut tehtyä, niin se, että jotenkin keskittää sen ajatuksen ja suunnittelun sillä tavalla, että pyrkii blokkaamaan niitä keskeytyksiä. Tämä voisi olla esimerkkinä semmoinen, että on vaikka niitä kirjallisia töitä, mitkä on tehtävä, niin onko silloin hyvä sopia, että se on sitä hiljaista aikaa, silloin ei tule niitä keskeytyksiä, ei ole ehkä lupaa häiritä ja kysyä niissä erilaisissa tilan asioissa, jos siellä toisten kanssa toimii, niin ihan ääneen puhua niitä hiljaisia työaikahetkiäkin, että milloin saa jonkun työn tehtyä pois alta. Niin se sujuvoittaa kyllä sitä tekemistä. Ja se, että siellä työllä ja toiminnalla olisi niitä tavoitteita, asettaisi itse niitä tavoitteita itselleen työlle ja toiminnalle ja lähtee sitten niitä toteuttamaan ja arvioi ja seuraa sitä, että miten se edistyminen tapahtuu. Että tämä voisi olla kuvana myös tämmöinen kehä, ei tarvitsisi olla tämmöinen rivilaatikoita. Tämä voisi olla semmoinen vapaasti pyörivä kehäkin koko ajan nämä laatikot. Ja se, että niitä suunnitelmia olisi päivä, viikko, kuukausi ja vuositasolla. Yllätyksiä tulee aina, se on ihan varma, mutta että olisi jonkunnäköinen runko, rutiini siihen. Esimerkiksi semmoisia päiviä, milloin tehdään sitä perustyötä ja päiviä, jolloin sitten keskitetään jollekin isommille työkokonaisuuksille niin sanotusti arjesta, siitä päivittäisestä arjesta poikkeavalle työtehtävälle esimerkiksi aikaa. Ja sitten sitä tehdäänkin isommalla porukalla tai mitenkä se sitten onkin siellä tilalla suunniteltu. Ja se olisi tärkeää kanssa, että pyytää sitä apua ja käyttää niitä apukeinoja. Niitä kaikkia maatalouden toimijoita, keneltäkään voi sitä apua vaan ikinä pyytää, niin lähtisi rakentamaan siihen oman yritystoiminnan äärelle sitä semmoista verkostoa, kenen kanssa toimia. Eli kukaan yrittäjä ei millään yrittäjyysalalla pärjää yksin, niin ei myöskään maataloudessa niin tarvi olla. Ja taas sitten päästään siihen palautumisesta huolehtimiseen, että se on myös sitä itsensä johtamista, että ottaa itselle sitä aikaa ja palautuu. No tässä vielä sitten tämmöisenä yhteenvetokoosteena oikeastaan se, että kun se oma yritystoiminta on strategisesti kirkkaana mielessä ja muistaa sen oman hyvinvoinnin ja pitää sitä siinä keskiössä. Ei päästä niitä ajatuksia ja tunteita
valtaamaan sillä tavalla, että lähtisi tunteiden ohjaamana menemään siellä arjessa, niin sillä pääsee jo varmasti pitkälle. Muistaa sen vapaa-ajan ja ne läheiset ja ystävät ja perheen ja minkälainen läheisverkko kelläkin sitten on, niin siitä huolen pitäminen ja oman ajan ottamisen. Ja maailma on täynnä kaikenlaisia ohjeita, ajatuksia, ideoita, kehittämisen näkökulmia, mutta on hyvä olla niistä tietoinen ja ottaa sieltä se oma siivu ja pala kerrallaan itselle siihen omaan kokoiseen yritykseen, että kaiken kokoisia ja muotoisia yrityksiä tarvitaan, että ei tarvi kaikkien hallita kaikkea, mitä siellä kehitysviidakossakin tapahtuu. Ja tämä varmastikin ohjenuoraksi teille tämä oikeanpuoleinen kuva, että miten tunnistaa niitä kuormittavia tekijöitä ja miten sitten voi itse niihin suhtautua, niin tärkeintä olisi ajatella tuolta minälähtöisesti ja itsekeskeisesti tietyllä tavalla niitä asioita, että on asioita, joita tapahtuu, niihin ei voi vaikuttaa eikä niistä voi päättää, niin niistä ei kannata hirveästi niin sanotusti kuormittaa itseänsä, että ottaisi niistä niin sanotusti henkilökohtaisesti siihen omaan arkeen. Sitten on niitä asioita, joista ei voi päättää, mutta niihin voi vaikuttaa. Et esimerkiksi tuo työkoneen rikkoutuminen tai se oma hyvinvointi tässä kohdassa, että kaikkea ei voi niin kuin omassa terveydentilassakaan päättää, mutta oman hyvinvointiin voi kuitenkin vaikuttaa. Tai sitten voi päättää ja voi vaikuttaa. Esimerkiksi se työstä palautuminen ja niiden omien yritystoiminnan suunnitelmien tekeminen ja sen oman toiminnan ohjaaminen, niin siitä pystyy kyllä hyvin, hyvin useasti ja hyvin paljonkin päättämään ja siihen voi vaikuttaa. Mutta tässä olisi minun napakka. Tästähän voisi puhua vaikka kuinka pitkästi ja se ehkä olikin vähän hankala näin lyhyesti tästä asiasta puhua. Nämä on yleensä minulla 3 tunnin koulutussessioita, mutta tässä nyt tämmöinen napakka yhteenveto, että no niin. Nyt siirryttiin tosiaan Jalasjärvelle Korkeakosken tilalle ja mua tosiaan pyydettiin pitämään tämmöistä, oliko se nyt kokemuspuheenvuoron nimellä ja niin mä myönnän, että kun mä tähän kysyttiin, niin mä ensimmäisenä vähän vitsillä kysyin takaisin, että pyydettiinköhän mut nyt niin kuin hyväksi vai huonoksi esimerkiksi. Mutta siinä ehkä nyt onkin se homman pointti, mitä mä oon ajatellut tästä koko hyvinvointi- ja työhyvinvointiasiasta, että niin elämä ja se hyvinvointi ihan yhtä lailla on semmoista aaltoliikettä ja matkan varrelle sattuu yhtä jos toista ja on niitä parempia ja huonompia tilanteita ja niin. Tämä on hirveän inhimillinen asia ja sillä pohjalta mä oon yrittänyt tätä esitystäkin nyt sitten tehdä, että muistetaan olla kuitenkin kaikesta huolimatta kaiken aikaa armollisia itsellemme ja toisillemme, kun me pohditaan hyvinvointia. Tämä johdanto tässä jo tulikin ja parhaimmillaanhan se niin tosiaankin on sitä työn iloa niin kuin ehkä tässä kuvassa niitä maidon tuottajan niin kuin vuoden kohokohtia, kun päästään ensimmäiseen rehuntekoon ja niin niillä karheilla on tavaraa, niin niissä hetkissä, vaikka ne on yhtä lailla niitä ihan järkyttäviä työsesonkia ja se riittävä uni on aika kysymysmerkillinen niin tuossa kohtaa vuotta, niin silloin kun sieltä ehtii sen pienen mikrotauon, nyt mä opin tämän sanan, niin mikrotauon pitämään ja vähän sitä riemuakin tuoda pintaan, niin sille jaksaa kummasti aina eteenpäin. Mä rakensin tämän esityksen sillä lailla, että ensin mä äidyin vähän jopa melkein filosofiseksi ja rupesin miettimään niin kuin ylipäänsä tätä hyvinvointitermiä ja mitä mä siitä ajattelen.
sitten mä pikkusen esittelen tarkemmin meidän tilaa ja mitenkä niin tuota, täällä erilaiset toiminnot sitten vaikuttaa hyvinvointiin tai mitenkä hyvinvointi on huomioitu niissä. Ja tuota, sen jälkeen tarkemmin muita kotieläintuottajan hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä ja sitten loppua kohti ehkä vähän semmoista niin tapausesimerkki kaavaa tuosta viime syksystä alkaen, että minkämoisia asioita tässä on viime aikoina hyvinvoinnissa tullut sitten itselle vastaan. Kaikki ei todellakaan aina mene niin kuin oppikirjassa ja niin joskus se oppi tulee aika vahvasti sieltä kantapään kauttakin. Mutta tuota, kun mä rupesin miettimään tätä hyvinvointia ja yhtä lailla työhyvinvointia, niin mulle niin kuin alkaisi kirkastua kaiken aikaa enemmän semmoinen ajatus siitä, että se on jokaisen oma kokemus. Se, milloin sä koet olevasi hyvinvoiva ja sulla on asiat hyvin ja sä jaksat, niin se on eri asia, mitä vaikka se naapurin isäntä siitä ajattelee. Ja sen takia se ei ole sinänsä, totta kai voidaan määrittää, että minkälaiset asiat vaikuttaa hyvinvointiin, mutta tässä niin kuin se ei ole mikään ulkoa saneltu lista, mikä pitää toimia ja sitten minä olen hyvinvoiva ja sitten meillä menee tilalla hyvin, vaan se on asia, jonka kohdalle sun pitää ihan itse pysähtyä ja pohtia, että mitkä on niitä asioita, mitkä sulle on siinä hyvinvoinnissa ja sulle on tärkeää, että sä voit voida hyvin. Mutta tähän liittyen ehkä niin kuin itsellä nousi tämä, että jokaisella pitäisi olla mahdollisuus elää sitä oman näköistä elämää. Meillä luodaan ehkä välillä malleja siitä, että minkälainen on niin kuin hyvin menestyvä maatila, mutta sen pohjalla on ennen kaikkea se, että mitä sinä tai te siellä tilalla itse siltä haluatte. Ja sitten tosiaan mainittiinkin jo tuon armollisuuden, että hyvinvointi ei ole missään nimessä suorittamista, eikä sen tavoittelu saa luoda painetta. Et siinä tilanteessa, jos ne voimavarat on heikot, ja meillä varmasti itse kullakin välillä on niitä hetkiä, kun voimat meinaa loppua, niin ei auta, että sä soimaat ittiä siitä, että mä en ole nyt hoitanut tätä hyvinvointihommaa kunnolla, ja mä en ole muistanut tuota ja tätä ja sitä, ja ei mulla ole ollut nyt semmoista oikeanmoista tekemistä, ja niin ruokailukin on ollut vähän sinne päin, vaan ollaan armollisia, ja yritetään pienin askelin parantaa sitä omaa oloa, ei tehdä siitä missään nimessä suoritusta, eikä, ja vaikka täällä olikin mielenkiintoinen, pitää tutustua tähän niin tuota, työhyvinvointimittaristoon vai millä nimellä tämä nyt oli, mutta tämä ei ole kilpailu, tämä ei ole missään nimessä sitä, eikä tee kenestäkään ihmisestä parempaa tai huonompaa. Mutta jos jatketaan tämmöistä hyvinvointin niin kuin kauttarantaista pohdiskelua, niin se, mikä mun mielestä on niin kuin maatalousyrittäjyydessä ja yrittäjyydessä ylipäänsä se kaiken suola on se, että yrittäjällä on yrittäjän vapaus. Ja mun mielestä siitä kiinni pitäminen on kaiken A ja O siihen, että se hyvinvointi siellä tilalla pysyy ja säilyy hyvänä. Ja mitä mä tällä ehkä haen, niin se, että todellakin itse on mahdollisuus pyörittää sitä yritystä oman näköisesti, eli määrittää, mitä siltä yritykseltä haluaa, mitkä on ne sun yrityksen tavoitteet. Mahdollisuus siihen, että sä päätät itse niistä tilan töistä ja siitä, mitä sä haluat kehittää. Niitä töitä on aina enemmän kuin kukaan meistä pystyy tekemään, ja siinä se priorisointi ja se, minkä näkee itse tärkeänä, on kaiken A ja O. Ja sitten kolmantena, vapaus päättää vapaa-ajastaan, ja toki myös ylipäänsä se, että siihen vapaa-aikaan on se mahdollisuus. Ja tässä mun mielestä korostuu se, mikä ehkä niin kuin ihan jokaisella nykyeläjällä, ei puhuta pelkästään maatalousyrittäjistä, niin meidän vapaa-aikaankin mun mielestä luodaan niin kuin hirveästi paineita ja ajatuksia, mitä kaikkea sen pitäisi sisältää, mutta sinä päätät sen ihan itse. Ja vaikka tässä tulikin nyt tämmöistä itsekkyyspuhetta, niin mä haluan korostaa, että no, jos olet ihan yksin yrittäjä, niin totta kai sä saat päättää näistä ihan itse, mutta yleensähän sillä tilalla nyt pyörii useampi henkilö. Ja totta kai ne pitää sitten sovittaa nämä tavoitteet ja tarpeet yhteen. Helpointa se on silloin, kun on yhteinen visio ja näkemys siitä, mihin tilaa halutaan kehittää.
Mutta yhtä lailla varmasti meillä jokaisella on elämässä niitä reunaehtoja, minkä asioiden pitää täyttyä, että kokee voivansa hyvin. No joo, jatketaan sitten. Mennään vähän tarkemmin meidän tilaan. Tilaan niin päästään ehkä tähän niin kuin kokemukseen ja niihin ajatuksiin, mitä meikäläisellä itsellä sitten tähän teemaan liittyen oikein on. Tosiaan Jalasjärvellä toimitaan lähellä Juustoportin kahvilaa. Se jää tässä nyt tuonne niin kuin takavasemmalle nurkkaan kilometrin päähän kahvilan rakennus, ja kolmostie ei ihan tästä kuvasta näy. Tässä etualalla näkyy, siellä on vasemmalla puolella meidän lypsykarjapihatto, rakennettu 2002. Eli mun vanhemmat on sen rakentanut ja siirtyivät sitten 2013 asemalypsystä robottilypsyyn, eli pikkusen sitten muokattiin navetalla paikkoja. Ja tässä oli semmoinen jännä hyvinvointitekijä, että tämä oli niinku selvästi satsaus omaan hyvinvointiin ja omaan itseen vanhemmilta. Eli eläinmäärä ei siinä kohtaa muuttunut, mutta fyysinen työ saatiin keventymään, kun siirryttiin robottilypsyyn. Se, että kevenikö se henkinen taakka, niin se on sitten toinen kysymys. Totta kai maitoväellä monesti onkin se vitsi, että parsilypsäjällä menee polvet ja asemalypsäjällä selkä ja robottilypsyssä pää. Että haasteet muutti vähän muotoa, mutta mun äiti aikanaansa totesi, äiti on ollut 51V silloin, kun meillä on robotti tullut, ja äiti totesi, että kyllä se lisäsi selvästi työn mielekkyyttä ja motivaatiota, kun sai tämmöisen niin kuin uuden kehittämiskohteen itselle ja sai lähteä niin kuin uuteen mukaan ja opetella. Eli myös siinä mielessä, sen lisäksi, että fyysinen työ keveni, niin omalla lailla uusi mielekäs kokemus sitten. Sitten hiehopihatto rakennettiin 2021. Päästiin vihdoin parsinavetasta kokonaan eroon. Hiehopihatto näkyy tuolla nyt ihan oikealla laitaa, vähän jo himmennettynä. Ja siitä ehkä oppina tässä kohtaa, että se oli tavallaan se meidän sukupolven, eli mun ja mun puolison, niin ensimmäinen yhteinen rakennusprojekti. Ja kaikenlaista opittiin, että budjetti paukahti pahemman kerran niin poskellensa, mutta pelastus tässä kohtaa on se, että me ei oltu tekemässä miljoona investointia, vaan me tehtiin todellakin kylmää hiehopihattoa ja vähän vanhan pohjalta niin laajentaa rakennusta. Eli siinä mielessä niin kuin talous kesti sen, mutta paljon tuli opettua rakentamisesta, ja ehkä se paras oppiajatus onkin ollut, että kun teki tämmöisen ns. Pienemmän projektin alkuun, niin ehkä joskus on sitten eri lailla kokemusta ja rahkeita lähteä jotain isompaakin investointia tekemään. Se ehkä niin kuin kaikkein eniten hyvinvointia parantanut tekijä tässä investoinnissa pidemmän päälle on se, että se, missä voin sanoa, että onnistuttiin, niin me onnistuttiin pohtimaan, kuinka siellä eläinlogistiikka hoidetaan siinä navetassa. Ja eläinten siirtely on tätä nykyään oikeasti ihan mukava laji. Varmasti moni eläintuottaja tunnistaa sen, että perinteisesti ne päivät, kun tilalla joudutaan siirtämään eläimiä paikasta toiseen, on niitä, jolloin ainakin pitää varmistaa, että on hyvin nukuttu ja syöty ja muutenkin hyvällä tuulella ennen kuin tähän touhuun lähdetään. Että se on semmoinen perinteinen ihmissuhdehaaste ja ihmissuhdetesti yleensä se työ, mutta tässä kohtaa on kyllä hyvä suunnittelu kanto hedelmää. No, viljelypuolesta pellolta löytyy nurmea, ohraa, kauraa, vehnää, hernettä, ruista, muistaakseni. Tämä litania on kasvanut viime vuosina, ja tässä tulee vastaan nimenomaan se mahdollisuus toteuttaa itseä ja oman näköistä elämää. Mun puoliso tulee enemmän tuolta kasvinviljelypuolelta, ja niin hyvin kuin navetassa viihtyy ja mielellään lehmien kanssa touhaa, niin Antille on ollut niin kuin aivan niin ykköselinehto, että hän saa sitten pellolla keskittyä ja kehittää meidän kasvinviljelyä ja erilaisia maan kasvukuntotekijöitä. Ja jos mä yksin pyörittäisin tilaa, niin meillä varmasti olisi paljon karsitumpi lista, mutta tämä on just sitä, että jokaisella on se mahdollisuus
tehdä itselleen tärkeitä asioita. Ja nämä on sitten aina, kun niitä yhdessä siellä tilalla sovitellaan, kun on useampi henkilö, niin niitä, missä jokaisen pitää päästä vähän tekemään sitä omaa. Ja ehkä joku muu sitten joustaa välillä, että se omat toiveet ja haaveet toteutuu. No itse porukasta sitten minä ja meidän perhe asuu tuossa punaisessa tuvassa. Eli siellä on meikäläinen ja puoliso Antti, ja nyt on sitten niin reilun vuoden verran niin täällä vauhtia pitänyt myös Elvi, tytär, ja sanotaanko, että näin niin hyvinvoinnin ja jaksamisen kannalta, niin monesti on todettu, että en mä tiedä, miten me ollaan ennen selvittykään ilman tällaista ilopilleriä ja piristysruisketta, joka me ollaan perheeseen saatu, mutta totta kai tuommoinen aika vauhdikas yksivuotias niin tekee elämästä aika intensiivistä, ja esimerkiksi hyvälaatuiset unet on tällä hetkellä vähän semmoinen joustava käsite että se on nyt tätä elämänvaihetta, ja se ehkä mikä siinä on suurin haaste, niin on se, että pienen lapsen kanssa sä et voi ikinä itse päättää, että koska se huono yö tulee, ja sä et voi siihen välttämättä ennalla varautua. Mutta niistäkin seuraavista päivistä pitää sitten pystyä menemään eteenpäin. Ja lisäksi meillä on tilalla sitten palkkatöissä mun siskon puoliso Jani. Tässä tämä jatkuukin tämä meidän kommuuni. Siskon perheen tupa ei näy kuvassa, se jää vähän tuonne oikealle. Mutta sitten tuossa valkoisessa tuvassa asuu mun vanhemmat, eli meillä on täällä tämmöinen kunnon kommuunimeininki, ja se totta kai vaatii ihmissuhteiden vaalimista, mutta myös sen, että me muistetaan antaa jokaiselle meille tällä markilla omaa tilaa ja aikaa, kun siinä on työt ja perheet, perhe-elämät ja kaikenlaiset ihmissuhteet sitten samassa. Tuolla taustalla näkyvä maatila, ettei tule vääriä käsityksiä, se ei ole meidän, se on naapurin tila. Ja tuolla itse asiassa taaempana näkyy toinenkin maitotila. Me ollaan erittäin karjatiheällä alueella, tai se on kilometrin säteellä edelleen 5 maitotilaa. Ja niin löytyy myöskin pientä sikalaa ja munakanalaa ynnä muuta. Ja aina välillä mä saankin semmoisia voivotteluja, että onpas tuo aika raskasta, mutta siinä niin tiiviisti, että kuinka siihen voi kaikki mahtua ja pärjätä siinä. Ja mä oon aina sanonut, että tämä on mun mielestä aivan äärimmäisen iso rikkaus. Että se, että läheltä löytyy kollegoja, niin mahdollistaa monenlaista erilaista yhteistyösuhdetta ja sitä vertaistukea ja välillä pystyy soittamaan naapuriin sen hälysoiton, kun yhtäkkiä onkin pulaa jostakin maitonäytepurkista tai muusta, niin sitä saa niin aika nopeasti sitten toiselta kollegalta apua. Eli mä näen tässä ennen kaikkea niin kuin edun ja rikkauden tällä puolella. Ja lyhyesti tästä tilan kehittämisestä ja tavoitteista voisi todeta niin, että meidän tähtäimessä on, että tämänkin sukupolven jälkeen vielä jollakin olisi mahdollisuus niin kuin realistisesti jatkaa tätä tilaa. Ja se on aika iso tavoite, ja sanotaanko, että se on nimenomaan, että me halutaan, että me pystyttäisiin kehittämään tätä niin, että on se mahdollisuus. Kellään ei ole siihen velvollisuutta. Se on sitten toinen, haluako kukaan lähteä, mutta se sisältää tämä tavoite sen, että tilaa kehitetään niin, että se olisi realistisen kokoinen muutaman vuosikymmenen päästä siihen, että se pystyy elättämään jonkun. Siellä olisi tavallaan siinä mielessä ajantasalla olevat tilat, että siellä ei ole niinku semmoista 30 vuoden pohjanoteerausta, minkä jälkeen jonkun pitäisi yrittää lähes mahdottomasta nostaa tilaa ylöspäin. Mutta totta kai siihen kehittämiseen kuuluu myös se, että se talouspuoli oli sillä lailla järkevissä kantemissa, että se antaisi mahdollisuudet jatkaa. Ja ehkä kaikkein suurimpana se, että ainakin niin kuin omalle lähipiirilleensä pystyisi näyttämään, että tämä on mielekäs työ, jolla voi elättää itseensä ja perheensä ja viettää mukavaa elämää.
Eli tässä tilanteessa tavallaan se ajatus siitä, että jos tämä työ vaatii sen, että joka kerta mä tuun tupaan kiukkusena ja sanon lapselle, niin että älä vaan jää tähän, niin ehkä on turha kuvitellakaan, että kukaan haluaisi semmoista työtä jatkaa. Ja mä todellakin toivon, että siinä tilanteessa, jos tämä olisi niin kurjaa, niin kukaan ei koe, että tätä pitäisi jatkaa. No siinä nyt lyhyesti ja ytimekkäästi vähän taustaa meidän tilasta ja niin hypätään takaisin tänne työhyvinvointipuolelle. Semmoisia perustekijöitä, näitä tuli äsken jo edellisessä puheenvuorossakin toki mainittuna, niin sen työhyvinvoinnin kannalta, niitä mä oon nyt tähän listannut. Ja tällä arvojen mukaisella toiminnalla mä tarkoitan ennen kaikkea sitä, että no, moni tilallinen on tätä nykyään tehnyt jossain kohtaa jonkinlaisen strategiapaperin tilallensa ja määrittänytkin tämmöiset tilan arvot. Mutta on niitä paperille asti laitettu tai ei, niin meillä jokaisella on joku arvot ja arvopohja, minkä mukaan me eletään ja toimitaan. Ja jos sä joudut taistelemaan sitä arvopohjaa vastaan jatkuvasti, niin eihän siitä mitään tule. Mä oon itse aiemmin ollut työpaikassa, jossa mä niin kuin mietin, että periaatteessa kaikki oli aika hyvin, mutta joku mulla tökki. Ja mä totesin jossain kohtaa sitten, kun mä näin jossain strategiatilaisuudessa yrityksen arvolistauksen, että mä en jaa näitä arvoja. Yksi semmoinen sana, mikä mulle pomppasi, ja tää on taas jokaisen henkilökohtainen näkemys, niin oli se, että siellä korostettiin menestystä. Ja mulle menestys on niin kuin liian raju sana. Ja mä voin sanoa ihan suoraan, että mulla ei ole niin kuin tavoitteena menestyä. Se ei tarkoita sitä, ettenkö mä välittäisi siitä, kuinka talous hallitaan. Ja se ei tarkoita sitä, ettenkö mä olisi tyytyväinen ja iloinen silloin, kun erilaiset tuotosmittarit on nousujohteisia. Mutta en mä halua määrittää itseäni tilaa niin, että olemme menestyvä tila. Se ei ole, niin kuin, se ei ole mun arvo. Mun arvo on ennemminkin se, että mä saan elää hyvää oman näköistäni elämää. Ja täällä eläimet ja ihmiset ja myös ne pellot voi hyvin. No sitten tuli vastaan kans tämä ihmissuhdeasia tuossa jo äsken. Ja oikeastaan niin kuin mä väitän, että jos ihmissuhteet saa pidettyä kunnossa ja kun ne ihmissuhteet on kunnossa, niin sä jaksat niin kuin moninkertaisesti suurempia taakkoja ja rankkoja hetkiä. Ja silloin kun ne ihmissuhteiden kanssa on niin kuin totaalisen pahoja vaikeuksia, niin silloin meinaa kaikesta muustakin jo loppua voimat. Ja maatila on siitä erikoinen, että yleensä se on niin kuin samassa paketissa työpaikka, perhe, se on se koko elämän piiri oikeastaan. Kotieläinyrittäjänä mä koen, että mä oon niin sidoksissa tähän, että enhän mä tältä työpaikalta kovin usein pääse mihinkään lähtemään. Ja ne samat ihmiset tulee mulle vastaan vapaa-ajalla ja töissä. Ja sen takia tämä niin kuin korostuu, tämä ihmissuhteiden ja jaksamisen merkitys siinä asiassa. Ja se, että jokaisella on varmasti niissä elämässänsä haasteita. On niin kuin väärä kuvitelma, että se olisi jotain, joka vaan niin kuin hoituja on aina kunnossa. Ja ristiriitoja tulee ja on hyvä, että on ristiriitoja. Silloin se myös kertoo siitä, että ihmiset uskaltaa olla eri mieltä. Mutta se, että niistä päästään eteenpäin ja uskalletaan puhua, niin se on varmaan kaiken A ja O. No tilan talous. Sanotaanko, että jokainen määrittää varmaan itse sen, että kuinka merkittävässä roolissa se talous on sitten oman hyvinvoinnin kannalta, mutta mä luulen, että siinä kohtaa, jos se rupeaa aiheuttamaan jatkuvaa huolta, se tilan talous, niin silloin se on merkittävä hyvinvointia heikentävä tekijä. Mutta tämäkin on jälleen kerran niitä asioita, että mun mielestä tämän asian kanssa ei saa jäädä yksin, vaan kannattaa sitten hakea tukea ja apua. Että mä oon pikkusen kritisoinut sitä, kun viime vuodet on kannattavuuden osalta ollut yhdelle jos toiselle haasteellisia ja aika herkästi tarjotaan ratkaisuksia, että talousosaamista. Ja kyllä, talousosaaminen on tärkeää, mutta mä uskallan myös väittää, että maatilojen kannattavuushaasteiden lisääntyminen ei johdu siitä, että talousosaaminen olisi heikentynyt.
Eli tämä niin kuin mun mielestä vaatii ymmärrystä siitä, että apua haetaan ja tähän pitää koittaa satsata, mutta se ei tee susta huonoa, jos talous sakkaa. Ja välillä sinne vaan vaikuttaa semmoisia niin kuin kerta kaikkiaan huonoa tuuria. Että vaikka olisit kuinka yrittänyt ennakoida ja suunnitella ja kehittää, niin esimerkiksi se tilan kehityskaari, missä kohtaa ne investoinnit on tehnyt ja mitä tapahtuu siinä kohtaa vaikka velkojen korolle, niin se voi olla aika ratkaisevasti sitten niin vaikuttamassa tähän asiaan. Hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä, erilaiset yhteistyökumppanuudet, kollegojen kohtaamiset. Se vertaistuen saaminen. Tämä alkaa olla tämä meidän elämäntapa semmoinen vähän katoavaa kansanperinnettä ja niin sitä todella paljon helpottaa välillä omaa eloaan ja oloaan sillä, kun pääsee juttelemaan muiden kanssa ja tajuaa, että joku muukin taistelee arjessa samanmoisten murheiden kanssa. No sitten yhteiskunnan asenteet, mitä media puhuu meistä, mitä somessa toimitaan. Tämä on mun mielestä semmoinen asia, että varsinkin niin kuin sosiaalinen media, niin jokaisen kannattaa ehkä itse pysähtyä sen äärelle, että onko se itselle voimavara, onko se taakka, mitenkä sitä käyttää tänä päivänä. Mä oon itse aiemmin entisissä työkuvioissakin ollut kauheasti kannustamassa ja kehittämässä maatilojen someviestintää ja tuonut esille sitä, että olkaa aktiivisia ja kerrotaan kuluttajille sitä oikeaa viestiä sieltä maatiloilta. Mutta viime vuosina mä oon myös huomannut sen, että ainakin mun on itse pitänyt ihan selvästi rajoittaa somen käyttöä, että mä jaksan omassa työssäni. Että tämä on semmoinen vähän veteen piirretty viiva tänä päivänä ja jokainen varmaan itse pystyy sitten hahmottamaan sen, että mitä siltä itse haluaa ja onko se semmoinen voimaa tuova tekijä vai alkaako se olla taakka. Mutta aivan ehdottomasti tuohon niin kuin kollegojen kohtaamiseen lisäten, niin sosiaalisessa mediassa on myös ihan hirveän hyvää vertaistukea sitten kollegojen kesken ja se on ainakin semmoinen niin kuin montaa tukeva ja auttava tekijä. No, fyysinen jaksaminen on mun mielestä siinä mielessä tärkeää, että edelleen maatalousyrittäjän työ on poikkeuksellisen fyysistä. Ja valitettavasti tunnen aika harvaa niin noin 60 kollegaa, joka olisi selvinnyt ilman suurempia fyysisiä haasteita. Ja se on osittain varmaan asia, johon täydellisesti ei voida vaikuttaa, mutta joskus ne on ne pienet oivallukset, mitkä siellä kaikkein eniten sitten helpottaa. Mulle itselle tuli vastaan esimerkiksi semmoinen asia, että meillä ennemmin ja edelleenkin osa kantaa vasikoille, juottovasikoille maidot eteen. Ja kyllä minäkin sen pystyn tekemään ja ajattelin, että minkä takia tätä nyt toisinkaan tehdä, kunnes mä tajusin, että mun selkä ei vaan tykkää siitä. Ja niinkin pienellä investoinnilla, kun ostettiin nokkakärryt, millä saadaan se maito niiden vasikkojen eteen kantamatta, niin kummasti parani fyysinen jaksaminen. Ja mä luulen, että 30 vuoden päästä mun selkä kiittää tästä päätöksestä itseä. Sitten se, mikä niin kuin ehkä maatalousyrittäjällä tulee vastaan siinä vuoden kierrossa, niin on ne rutiinityöt ja sitten on niitä erilaisia rästitöitä tai ajalla X tehtäviä töitä. Miten sä rytmität nämä järkevästi niin, että kaikille löytyisi aikaa? Ja sitten lisäksi ne sesonkiajat ja rauhallisemmat kaudet. Mä melkein väitän tänä päivänä maatiloilla pitää ymmärtää, että on ne tiukat sesongit, jolloin sun elämä on yleensä aika paljon vain työtä. Ja tietyllä lailla sen hyväksyminen on myös tärkeää. Siis jos joku saa rennot sesongit, niin ehdottomasti mä en sano, että siitä pitäisi putea huonoa omaa tuntoa, vaan sitä, että sesonkin aikana silloin paahdetaan. Mutta sitten pitää löytyä se rauhallisempi kausi, jolloin sä saat rauhoittua. Niin se on ainut keino, millä niistä sesongeista selviää. Ja joka vuosi mä huomaan, että meillä ainakin käy niin, että tuossa kun lumi rupeaa huhtikuussa sulamahan, niin ensin ajatellaan, että nyt valmistellaan kaikkea alta pois ja tehdään sitä ja tätä ja tuota, että ei ole kohta sitten kauhea kiire. Ja se on muutama hassu viikko ja sitten rupeaa märkä maa haisemahan nenähän ja sitten ollaan pelloilla ja sitten on juhannus. Ja siinä välissä oli jotain, mistä kellään ei ole mitään muistikuvaa.
siitä ehkä onkin tuossa nuo lehmät muistuttamassa. Niin ne ei todellakaan saisi olla tuossa. Ne sai tuossa joulun alla niin tuolta yhden aitakepin poikki ja lähtivät sitten vähän tutkailemaan uusia reittiä. Mutta laidunnus on yksi sellainen asia, että niin ihanaa ja kivaa kuin se onkin ja niin mielellänsä kuin sitä tekee. Niin niitä laidunaitoja pitäisi olla aina tekemässä siihen pahimpaan sesonkiaikaan keväällä. Ja siinä käy just niin, että sä ajattelet huhtikuussa, että kyllä tämä tästä hoidetaan. Ja seuraavaksi se on heinäkuu ja sä tajuat, että niitä aitojen kanssa pitää muuten vieläkin jatkaa hommia. Eli se on iso haaste, miten jaksaa sesonkiajat. Ja sitten tämä työn ennustettavuus ja epävarmuuden sieto. Eli maatilalla on paljon asioita, joita pystyy onneksi ennakoimaan ja ennustamaan, ja kun niihin varautuu, niin säästyy paljolta. Mutta sitten on myös niitä asioita, jotka flopahtaa siinä ja nyt syliin, ja se pitää vaan niin kuin tietyllä lailla pystyä jaksamaan päästä niistäkin yleensä ongelmatilanteista yli. Mutta ehkä se kaikkein eniten niin kuin hyvinvointiin vaikuttava tekijä on sitten se, että mikä se terveystilanne on. Kaikkein rankimpana ehkä mä koen sen, että jos eläimet sairastaa ja sä et meinaa saada sitä kierrettä loppu, tai jos tuvalla sairastetaan ja silti pitäisi jaksaa tehdä ne työt ja siihen ne apukeinojen löytymiset, niin siinä on mun mielestä se, mikä niinku, ainakin itse koen, että ei ole aina ihan helppoja ratkaista. No, kun lähdettiin nyt tälle negatiivisuuden linjalle, niin otetaan vähän tätä jaksamisjatkumoa meidän tilalla tuolta viime syksystä. Kuten hyvin tiedetään, ensin näytti, että onpas taas kuivaa, kunnes sitten syksyllä siinä vaiheessa, kun piti puineille lähteä, niin sadekausi alkoi. Ja niin tässä on nyt ne isännän ennätyskaudet, jotka ei nyt ihan ennätykseen päässyt, mutta kyllä siellä hyvin tavaraa oli, kaikki ei vaan ollut sitten lopulta pystyssä. Mutta siis syksy näytti tältä, mikä tarkoitti sitä, että syksy venähti ihan äärimmäisen pitkälle ja syystyöt pellolla venäytti ihan toivottoman pitkälle. Ja sehän tarkoittaa samalla sitä, että kun ne syystyöt sitten venyy, niin sitten rupeaa kertymään kaikki ne rästit, joita sesongilla siirretään ja priorisoidaan eteenpäin, koska nyt hoidetaan ne pakolliset ja näitä pystyy vielä siirtämään. Ja mitä tapahtuu, kun niitä rästejä rupeaa kertymään? No tässä esimerkiksi on tällainen jo vähän kulunut parren etueste, ja se löytyy jälleen kerran tästä mallista ja vaati välitöntä korjausta. Tietäen, että siinä kohtaa, kun soitat tuvalle ja ilmoitat isännälle tämmöisestä, niin kaikki tietää, että tälle oli tarkoitus jo monta viikkoa sitten tehdä jotain ennen kuin se menee rikki. Eli tavallaan se, että kun oli rankka syksy, niin rupeaa kertymään niitä rästejä, niin se toipumiseen pääseminen vaan niin kuin venyy ja venyy. No meillä sitten kävi vielä kaiken lisäksi niin, että kun ne peltotyöt alkoi olla lokakuussa lopulta hyvällä mallilla ja voiton puolella, niin sitten alkoikin lapsella sairastelukierre. Ja ihan tämmöisiä perinteisiä lapsentautia siinä podettiin ja valvottiin sitten muutama viikko niiden kanssa. Ja kun lapsi rupesi pääsemään niin kuin voiton puolelle ja saatiin taas nukkua öisin, niin sittenhän se ressi laukesi taas muilla. Ja niin siinä oli sitten molemmat miehet viikon verran pois pelistä. Ja sitten oltiinkin jo siinä pisteessä, että alkoi olla joulu ja jouluhässäkät aika lähellä. Ja voin sanoa, että tänä jouluna oli semmoinen tilanne, että meillä ei tehty ennen joulua yhtään joulusiivoja. Ja itse asiassa, ettei kaikki nyt vaan menisi niin kuin Strömsössä, niin jouluaattonakin oli vielä oikein niin kuin kaiken kruununa sitten semmoinen epäonninen poikiminen. Ja me lähdettiin jouluaattoaamun viettoon kello 3.30 navetalle. Että se jotenkin niin kuin tuntui, että vaikka se sää todellakin on asia, johon ei voi itse vaikuttaa ja siinä kohtaa pitää olla armollinen, niin se, että kun sieltä lähtee se pallo vyörymään, niin sitten on tosi vaikea välillä saada katki. No, joulu tuli ja meni. Sitten tuli pakkaset. Tässä kuvassa heikkolaatuisia kuvia, mutta kun navetalla on
harvinaisen pitkä pakkaskausi. Meillä oli viikon verran oli yli 30 astetta, siinä 32-34 välillä pakkanen. Ja tämä oli itse asiassa navetan 22-vuotisen historian pisin pakkasjakso, kun sitä vanhan isännän kanssa muisteltiin. Ja lopputulemana oli se, että niin tuolla kakka niin sanotusti jumitti ja meillä sitten lietekuilun päässä oli jäätyminen. No, onni onnettomuudessa. Joskus viisastuneena vahingoista, niin meillä oltiin hommattu tämmöinen piekuormaajakäyttöinen pumppu. Eli tuolla vasemmalla kuvalla, niin ei muuta kuin navetan puolella sinne sulalle puolelle, niin letku niin lietteeseen ja sitten tehtiin pieni reikä niin kylmän ladon puolelle seinähän ja sieltä letku sitten lieteallasta kohti ja niin. Kaksi päivää tässä miehet askarteli. Ensimmäisenä päivänä yrityksen ja erehdyksen kautta todettiin, että jos tässä on liian hidas, niin se liete ehtii jäätyä tuohon letkuun ennen kuin se on siellä säiliössä asti. Ja toisena päivänä sitten oli homma hiottu niin hyväksi, että iloisesti siellä tavara pulppuaa. Summa summarum, onneksi oltiin vähän ennakoitu. Ja sitten tämä kolmas kuva on täällä kertomassa siitä mikrotauon merkityksestä. Se ensimmäinen päivä, kun päättyi vähän epäonnisesti ja kaikki vaan jääty, niin isäntä onneksi tajusi ennen tupaan tuloa niin hetken istahtaa navetan toimistolla ja kerätä itteensä siitä huolimatta, että haalarit oli lietteestä jäätyneenä kohmeisena päällä. Ja siinä kun sitten on lompsinut tuvalta navetalle, niin otti tämän kuvan, että harvoin tuloa nähtyä näin komiaa iltataivasta, jos tarkkaan näette, niin siellä näkyy jopa tähtikuvioita, vaikka ne on kännykän kameralla kuvattu. Eli kaiken tämän päälle, kun jaksaa niin kun löytää jotain positiivista, niin se kummasti auttaa jaksamaan eteenpäin. No ettei tämä mene pelkäksi kurjuuden jakamiseksi, niin. Tässä sitten se vihdoin voiton hetki. Ja päästään viime viikkoon, kun pakkaset hellitti ja navetalla oli tosi rauhallista. Ja nyt jo uskaltaa sanoa, kun on mennyt aikaa, eläimet pysyi terveinä. Siellä ei tullut juurikaan mitään yllätyksiä. Ja meillä oli ihan tämmöistä aikaa, että minä ihailin meidän 1V-Elviä, joka tuossa lueskelee omaa valokuva-albumiansa. Ja käytiin koko perheellä uimassa ja meillä kävi vähän vieraita, joiden kanssa ehdittiin istua ihan rauhassa eikä ahdistanut, että tästä pitää kauhealla kiiruhdella navetalle lähteä. Ja käytiin lauantai-iltana koko perheelle iltakävelyllä ihan niin kuin kaikki tavalliset keskiluokkaiset suomalaiset perheet. Ja todettiinkin tämän viikon päätteeksi, että tämä oli ehkä ensimmäinen semmoinen viikko, kun tuntui, että nyt me ruvetaan palautumaan syksystä. Ja siis totta kai tämä on tunne, jota mä olisin kaivannut jo lokakuussa, mutta tänä vuonna se tuli vasta tammikuussa ja hyvä näin. Todella hyvä näin. No, kun on jaksanut, kun on ollut se toipuminen välissä, niin sitten jaksetaan taas uudella innolla. Tässä on meidän maanantai-ilta. Kun me luultiin jo, että me ollaan selvitty kaikista pakkasvaurioista, niin. Maanantaina rupesi hepräämään epäilykset, että meidän maitotankki, joka nyt on niin kuin maidon laadun kannalta maitotankin kuntoon maailman tärkein asia, niin se muuten ei nyt toimi kunnolla. Ja ruvettiin sitä ihmettelemään, kun oli tankkiauto käynyt tyhjäämässä ja pesu oli päällä ja vahdattiin, että onkohan tämä nyt kunnolla pestynä. Ja ei siinä auttanut lopulta muuta kuin isäntä viti itteensä bokserilleensa ja hyppäsi tyhjään säiliöön ja rupesi syynämään sitä. Ja no, siellä oli ongelmaa ja isäntä vietti pari tuntia maanantai-illastaan karhun kielen kanssa, niin jyrsäten sitten maitotankkia. Mutta kummasti tässä nyt sitten vanha emäntä ja isäntä niin ihan tyytyväisenä tätäkin projektia vääntää. Todettiin, että eipä ole tämmöistäkään tilannetta ennemmin tullut vastaan. Koitetaan ottaa tästä opiksi ja ensi kerralla me tiedetään, mitä pitää tarkkailla, että näin ei tule käymään. Tämmöisiä tilanteita jaksaa, kun on ollut mahdollisuus välillä ottaa helpomminkin. Ja mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että silloin kun on mahdollisuus siihen kevyempään kauteen, niin se pitää ottaa. Joo, mä luulen, että mä päätän nyt oman puheenvuoroni tähän. Ja
jatketaan sitten tästä eteenpäin. Tästä taisi olla nyt näitä ajatuksia ihan riittävästi. Kiitoksia. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mulla oli tähän varattu kommenttipuheenvuoro ja siksi mulla ei ole nyt esitystä, näytön jakoa. Kiitoksia munkin puolesta näistä kahdesta aikaisemmasta mielenkiintoisesta, konkreettisesta ja elämänläheisestä puheenvuorosta. Mulla on muutama merkintä. No, mä oon tavannut sanoa siitä, että pelto on usein se niukin resurssi ja varsinkin investoiville maatalousyrittäjille, mutta maatalousyrittäjä tai yrittäjät on se tärkein resurssi ja usein puhutaankin niistä osaamisesta ja yrittäjäominaisuuksista ja tämmöiset seikoista, mutta tosiaan se, että tänään on puhuttu tavallaan näistä niin kuin, jaksamiseen liittyvistä asioista, hyvinvoinnista, niin se on kuin kaiken A ja O, että ei auta, vaikka olisi kuinka kouluttautunut ja osaava, jos uupuu työssään. Sellainen yksi pointti, minkä olen etukäteen niin kuin miettinyt nostaa esiin, on tämä, miten usein viestitään meillä maataloudessa niin sisäisesti kuin joskus ulkoisestikin, että maatalousyrittäjät tekee töitä 24/7, 365, että pitäisikö sitä viestiä vähentää. Totta kai siis sesonkiaikoina tehdään jopa tämmöinen osa-aikainen kasviviljelijä pitkää päivää liikin ympäri pyöreitä päiviä, puhumattakaan sitten näistä Kaisan mainitsemista ajankohdista, kun tehdään rehua sen kaiken muun työn lisäksi, mitä maitotila yrityksessä on, ja robottikin saattaa hälyttää milloin vaan. Ja toinen esimerkki, että vaikka broilerihalli, untuvikot, sillä pitää olla plus 30 astetta sisällä ja ulkona voi olla se miinus 30, niin varmasti se yrittäjä nukkuu siinä vaiheessa koiran unta, kun tiput on ihan untuvikkoja. Eli totta kai niin kun, paljon on työtä, niin kuin tuli esiin tuossa Kaisan esityksessä, mutta toivottavasti kukaan ei ole niin kun kaiken aikaa kiinni, että löytyy aikaa siihen palautumiseen, mistä niin sekä Paula että Kaisa puhui omissa puheenvuoroissaan. Tänä päivänä kuitenkin yksi huoli on se, että miten saadaan alalle uusia maatalousyrittäjiä, miten ala kiinnostaa nuoria. Että jos se on työtä 24/7, 365, niin väitän, että se ei nuoria kiinnosta, että tarvitaan myös sitä riittävästi vapaa-aikaa. Myös niin kuin me ei enää niin nuoret tarvitaan sitä yhtä hyvin. Me vasta tarvitaankin. Nuorille voi jaksaa, mutta jossakin vaiheessa voi tulla vastaan se, jos elämä on pelkkää työtä. Ja tarvitaan uusia toimintatapoja ja toimintamalleja maatalousyrittämiseen, ja usein kun puhutaan verkostoitumisesta ja yhteistyöstä, niin nostaan esiin just vaikka koneyhteistyö ja miten voidaan alentaa kustannuksia ja sitä kautta parantaa kannattavuutta, mutta yhtä lailla siinä on se puoli, mistä tänään on puhuttu, se yhteisöllisyys, sosiaalisuus ja totta kai se työtaakan keventäminen. Tietysti kaikille sekään ei sovi, että tehdään porukalla, vaikka semmoisia kommentteja monesti kuulee tutuilta maatalousyrittäjiltä, että just se rehuntekoaika
se on kiireellistä aikaa, mutta se on myöskin mukavaa aikaa, kun hyvällä porukalla saada niitä hommia tehdä. Muiden kuitenkin kaipaa sosiaalisuutta kollegojen kanssa. Siinä voidaan saada niin kuin monta kärpästä yhdellä iskulla, kun tehdään asioita vähän uudella tavalla. No, tähän kommenttipuheenvuoron loppuun vähän tämmöinen vielä isompi kuva, kun tänä päivänä puhutaan paljon syystäkin ruokaturvasta, huoltovarmuudesta, niin on todella äärimmäisen tärkeää, että huolehditaan siitä jaksamisesta, koska näissä asioissa maatalousyrittäjät on toden totta tämän maan selkärankaa. Näin kommenttipuheenvuoron osalta. Kiitos.